suurin syy tutkijan julkaista avoimesti on se, että saa sen esteettömän näkyvyyden verkossa. Eli ei rajoita mitenkään keinotekoisesti sitä tutkimuksen jatkokäyttöä, lukijakuntaa tai muuten vaan vaikuttavuutta. Eli siis siinä maksimoidaan tutkimuksen hyöty. Sitten voiko todistaa sen, tehdä jonkinlainen kokeilu siitä, että onko eroa, laittaako avoimesti verkkoon vai osittain suljettuna tai tilauksen taakse sen tutkimuksen. Sitä on aika vaikea todistaa. Moni on kyllä yrittänyt sitä ja useimmat on kyllä päätynyt siihen tulokseen, että se jopa vaikuttaa viittauksiin. Eli myöskin tutkija saa siitä tällaisia merittejä siitä, että tutkimus löytyy tai julkaisu löytyy avoimesti verkosta. Mutta se on niin tämmöinen kiistelty aihealue, jossa nyt on, näyttäisi kallistuvan siihen suuntaan, että siitä ei ainakaan haittaa ole. Et mun mielestä se kysymyksen asettelu pitäisi olla siitä, että miksi ei avoimesti.